Ei olisi pitänyt käydä käsiksi jokkeen. No ei niin. Mutta ehkä sä otit opikses, etkä enää rikossääntöjä. Mikäs nyt on? Tai oikeastaan anna mä arvaan. Kalle. Mä en oo kiinnostunut miehistä. Sä toistat tuota samaa kuviota. Ensin sä satutat Violaa, ja sit sä yrität korjata kaiken puumalla. Sä et tee musta ja Violasta yhtään mitään. Mitäs jos sä muuttaisit sun harrastuksen työksi? Ompelemisen kanssa. Niin, perustaisit oman muotitalon.